Koska ei nyt ihan noin vaan potkut, mutta jos nyt on niin iso juttu, että joku tekee virkarikkeen, niin se on suoraan potkut viranomaistyöstä. Ihan kokonaan, eikö näin? Joo, on näin. Kyllä. Voitte minun puolesta lähteä, katsotaan päällystö, onko teillä vielä lisättävää. Joo, voitte lähteä partioimiseen, joo. Anna tulla. Niin, joo. Elikkä nyt tällä hetkellä joku tulee minun kanssa partioimaan. Mä voin. Mitä vittua? Vittu sätkik mä ees. Vittu tuli sairaskohtaus, sori. Heil Hitler! Moro. No. Tääkin herra pitäisi ylentää, tää oikeesti kouluttajaksi ainakin. Me sain jo ylennyksen. Niin, mut mä annan sul tää on niinku siis... Me on johto. Kouluttajarooli, niinku kouluttajarooli, et sä pystyt kouluttaa. Ei vaan me sain moisilta. Niin, mut siinä ei vaan siis eri... Siis tässä on poliisijutussa, että tai niinku on erillisiä arvoja, niinku kouluttaja, niinku siihen on oma koulutuksensa, jos haluu kouluttaja. Joo, mutta mulla on jo johto. Joo, mut johtokaan ei voi kouluttaa, siinä pitää olla erillinen koulutus. Emme tarvi vielä. Minun kanssa partioimaan, hei! Kari lähdörinä voisi tulla kyllä. Mites, nyt meillä loppuu tää kokous, mä sanon niille kaikille. Mä menen näyttää niille, mitä Maijaa saa ottaa. Jees. Mä tiedän. Se hirveen kannattaa. No sille, mitä mä meinaan, niin ei oo ehkä ihan pakko ottaa se 113, mutta kannattaa ottaa semmonen järkevä auto. Esimerkiksi Skoda nyt ei tuu paljon käyttöä kellekään, onko selvä? No joo, käykö esim... Saanko mä puheenvuoron? Joo. Saako nuorempi käyttää vain niinku 1-0? 1-0. Ei siis nuorempi ei saa ajaa yksin. Joo, mutta joo, niin saa. Testi, kuuluuko? Kuuluu. Hyvä. Elikkä nyt kuunnelkaa kaikki muut arvoset, kaikki tämä. Toisia poistuu radiosta haastattelua. Kuitti. Mä otan 103 niin itselleni ikuisesti, niin ketään muu ei saa käyttää sitä. Kuitti. Elikkä kuulkaa, meillä on nyt nää 106, joku voisi ottaa. Mulla on 106. No. No niin, Sudatsimis. Sitten Alas, mä oon 103. radiohiljaisuus pahoittelu tästä määräyksestä, mutta me näytän nopeena. Sitten meillä on 109. Voitte mennä samanlainen. Sitten meillä on vielä 200 KJ. Oliks tää? Joo, tää on siis kenttäjohto. Eli jos sinä olet kenttäjohto, niin sä saat ottaa tämän ajoneuvon. Se on se 200 KJ. Yes. Sitten meillä on Skoda, jos on vaikka, tätä kyllä käytetään tilanteessa, mutta jos on vaikka paljon väkeä, niin mä itse suosittelen tätä teille. Ja tätä
tai sitten ruveta rämmää ja painaa kaasua aina. Että liikennesääntöjen mukaisesti. Kuvitti. 100 KJ. Missä vitu täällä on nää autot? Saanko puheenvuoron? Ei nyt. Mikä se auto oli sen, minkä mä otin, mikä sen numero oli? Tai se koodi? Eikö se ollut 109? Eiku, kuto, Ei se. Eikö se ollut 109? Se oli kai 109. No se on sitten se 109 on mun. Eli onko ok, jos minä ja Nieminen otetaan 106? Pistäkää nyt. 109 on meitä. Meillä on sitten kulka. Meillä on sitten tämä MP ja tällainen perus MP. Ei oo pysäytysvaloja lisätty tällä hetkellä. Et sinä kyllä kenttäjohto käy. Jos Sitten mennään... viimeinen on sivari. Siviili. Mulla ei antanut ottaa sitä sieltä tallista. No miksei? Joo, mun pitää käydä tulleen. No niin, kaikki on ottanut omaa ajoneuvoa, onko selvä? Ja sitten partiotunnus ja kaikki. Mun pitää, mä oon nuorempi jo, mutta pitää vähän kyytiin, eikä Venäjälle vaikka sitä 11. Onko täällä ketään muita partiossa? 103 partio. Kolmonen ja sitä ei saa enää ottaa ja tiedoksi vain, kuten kuulitte, että teillä valitaan yhdet partionumerot, nämä partioautot ja niitä käytetään ikuisesti. Saanko puheenvuoron? Saat. 109 on nyt niinkö ikuisesti mun. Kuitti. Niin, mitä asiaa herra? Vois me sitä miettii, mut 103 on ainakin nyt mun käytössä. Juu, ja voin käyttää myös toisiakin, jos on tarve. 109 on mun käytössä. Aaron Saisten käytössä. Yksi 06 on Niemisen ja Kurjuhusen käytössä. Jes, moro. Mitäs toi äskeinen sun mielestä nyt meni? Niin. No niin. Joo. Niin, onko täällä muita poliiseja partiossa, kun mä oon nuorempi, niin ei saa mennä yksin ajamaan. Ootas. Ainakaan tuolla vastaan radiossa, kun mä kysyin. Lähdin ja takaisin kaupungissa. Onko ketään radiossa? Kyllä. 03. Voitti. 106. Jes. Sitten kun täällä ilmoittaa radiossa, niin vastatkaa niihin, kun pitää tietää. Onko kenttäjohto paikalla vai otanko minä? Otaks mä vaan kenttäjohdolla? Ei oo ainakaan minun tietääkseni kenttäjohdolla. Pari. Tuu sinä. Ois. No heitä toi. Ei mitään vielä. Jes, mä otan kenttäjohdon. Voitte muistaa pistää kenttäjohdon liivi. Jes. Voiko niinkö poliisi antaa erikoislupaa niinkö saa nuoremman partion, jos on mennyt hyvin? Ei. Okei. Kari, tuukko siis sinä nyt munkaan? Oli, mutta nuorempi konstaapeli on yksin tossa. Ei vittu. Annetaanko sen lähteä tällä kertaa vaan? Joo. Sulla on nyt poikkeusluva lähteä. Joo. Kiitoksia. Kiitos. 200 kenttäjohto vapaa ja partioita.
Mä en nopea laittaa noin liipit vielä. 106 vapaa ja partioi. 109 vapaa ja partioi. No näin, kato, kun nyt oikeasti pidettiin kunnon kokous ja semmonen kunnon opetus niille, niin ei tuu enää mitään. Venat... Jees. Mä en oo vittu kenkiä rupea ottaa. Vittu. Oisko joku partio kouluttamaan uutta poliisia? 103 voi tulla. Joo, kuitti. Se on tässä asemalla. No näin. Meidän pitää laittaa ne bodycamit tänne. Meidän pitää lisää ne bodycam. Eiks kun mä kyllä tykkään katsoa niitä, että mitä ne puuhaa. Joskus niillä menee päin persettä. En mä tiedä, se oli se yksi kerran se takaaja. Meillä oli semmonen takaaja. Kolmonen on laitoksella, missä olette koulutuksessa? Me ollaan tässä näin. Tää laittaa vielä vähän vaatteita vielä. Koulutusvaatteet Mennään pois sieltä autosta. Mistä tietyllä ruotsalaisella tytöllä on alkanut kuukautisesti? Ja kun se iskä pippeli maistuu verelle. Niin hyvä. Ulos autosta, hyvä. Siis ihan normipoliisi tää ainakin nyt välillä. Ulos autosta, ulos autosta. Tuuks mäki? Ottakaa joku Skoda tai joku. 103, koska se on niinku nuoremmat ei saa käyttää sellaisia ajoneuvoja, jotka menee ihan vitulujaan. Juu, kuitti. Tämmönen henkilö pidätetty vähän häiritsee virkavaltaa. Päästäkää mun äiti irti. Hei, nyt! Niin, poika rakas, mä tuin ihan just takas. Laita ei sinne kestä autoon. kauan. Tuo ottamaan poliisilaitokselle. Laita sisälle. Yes. Miten? Päällä. Lepsilukko. Mutta mä oon vanhus. Siinä pitäisi olla vanhuslukko. Et lähde ajoneuvosta ulos, koska... Jos sulla on käsiraudut päällä. Niin. Mulla on jo toimivat jalatkin. Mitä? Sillä on käsi... Ei se lähde pois autosta, jos sillä on käsiraudut kädessä. Poliisit. Saatana noin 2 vitun liivityyppiä. Vittu ne hakkas, mä olin maassa. Tossa vittu takana. Finnairin lentosaari. Toi on vitun hieno, kun sä sanoit Finnairin lentosaarille. Vitu paskata, jos sä saatana lähteä poliiseenkaan. No ne, rauhoittu. Mitä vittua? Ne. Vältsefi. 109. Vältsefi. Koitte. No niin, kato. Mä koitan mopojätkän tulla tosta.
Siellä lopettaa hetkeksi aikaa vuoron, kiitos kaikille. Kiitos. Ilmoita radiolle, että liikenne pysähtys. Mahdollinen takaa jo. Voisiko myös lähteä saarelle just näin kaukaa, kun sä tiedät varmaan tässä meinaa. Eikö se ollut joku metagame tai se overgame? Nieminen tiedottaa, että bandidosliivisiä on poliisin infopisteellä. 2 henkilöä koputtaa ovea ja potkii ovea. Sitten tällä. Ilmoita 200 kenttäjohto takaa aja. Kenttäjohto takaa ajo. Mennään nyt tällä hetkellä tuohon öljytehtaas. No niin, se on vähän ärsyttävää. Tuleeko joku tähän ilmoittaa? Ainoas. Se veti niin hiljaisesti, niin kyllä se... Että mä radiossa, kun sitten mulla on toi nopeussäädin. Pyydä partiotukea. Vaikka 1. Ui! Pikku pipi tossa edessä. Vittu, tänään kun mä menin kouluun, niin arvaappa mitä kävi. Pysähyppä sivulle! Pysähdy sivumalle! Niin, mä näin vittu 1 Maija ja 1 semmonen sivarimaija, semmonen siviilimaija. Ja ne oli etsimässä tossa hätän päällä, niin niillä oli varmaan jonkinlainen hälytys tai semmonen etsintäkoulutus. Joo. Lähdetäänkö juosta? Oota. Yes, kädet ilmaa! Laita kädet ilmaa! Yes! Noniin. Hyvä. Pystyykö joku antaa metsästyslupia? Ei nyt anneta mitään metsästyslupia. Joo. 31. Nyt on varmaan tämmönen pakollinen. Abrakadabra. Joo, 31. Abrakadabra. Lähetään tonne ylös. No niin. Olipa hyvä taika. Aaron Saarilta kyselee, miksi ne voit tehdä turvallisuustarkastusta. Siitä F6-menusta kansalaiset sitten turvallisuustarkastus. Joo, mä en pysty tehdä sitä jostain. Sillä pitää olla kädet ylhäällä. Joo. Henkilö on kiinni otettu törkeästä liikennevaarantamisesta. Tässä nimikin oli, kun menee poliisista karkuun. Ja sekä liikennepako. Niin, molemmat. Niin. Jari, mitä? Nieminen käy nopeasti tullis. Onko kenties semmonen murhainen? Onks toi kenties joku semmonen tekkä sä? Mä yritän nyt mennä lujaa. 2 turvavuotta nyt.
tän koulutustapaa ja ei tässä ei. Matti, vetäkää vaikka tuolla lentokentällä, siellä on hyvä tila. 200 kenttä, joka putkakuljetus. Kenttä, jota kyselee, että onks ne bandidos nyt siellä. Lähti pois tästä. Kyselee vaan metsästyslupia. Joo, metsästyslupia ei nyt tällä hetkellä oo auki. Kyllä mä tiedän mitä ne yrittää tehdä, mutta me emme pysty tehdä mitään asialle, kun ei oo tullut mitään rikosilmoitus. Niin. Ei kyllä läpi pääse, kyllä mä tiedän mitä ne meinaa. Ihan selkeä. Se oli varastettu. Oli ihan selkeä, oli ihan varastettu. Koska noita ei oo nyt tällä hetkellä myynnissä, ainakin minun tietääkseni. Mutta joo, tuolla joo. No niin. Kuuleeko herra? Joo. Osaatko sanoa, anna mulla hyvää syy, että miksi lähdit poliisista karkuun? Mitäs sä teet täällä? Kari, no täällä on tämä jätkä. Tämä kuka häiritsi viltakoulultaan. Joo toi. Rakas poika, tänne Selli. Niin, mä pian tätä Joo. 5 minuuttia täällä sellissä. Mitä mun rakas Selli? Joo. Joo. Mun rakas poika, tuokaa se mun luo. Se on mun poika. Mä en pystynyt tehdä sille turvallisuustarkastusta jostain syystä. Huumekielellä se ei antanut siitä painaa. Nostapa ne kädet ylös. Ei mulla tapaa jet-lihaksesta mitään. No paina kerran X-iasta. Ei toimikaan. Ei mullakaan nouse kädet ylös. No sulla ei nyt varmaan, kun sä oot tommonen tämmönen nainen, niin et varmaan mitään kanna. Ei siinä ainakaan mitään näy nyt. Hullu koira hyökkää päällä asemalla. Käyttäytymistapa. Joo, vehicles, mutta ai täältä Citizen kohdasta sen nimen Margaret. Ai tähän niin... Mitä rikosta mä tein? Tästä add criminal record. Sitten siitä event description. Eikä tästä. Joo. Joo, tässä on tää paini, niin varmaan siihen. Joo. Mutta ei varmaan tätä Select Crimes kohdasta. Pääsikö joku Kari vaikka tänne? Täällä on nää miljoonaa euroa. Täällä putkatilassa, jos tää tyyppi vaikka riehuu tai jotain silleen, niin on vaan valmis. Jos mä anto hyvin Kela-kortin, henkilökortti siis, ja mä rupeen nyt saamaan tietoja vähän enemmän tosta. Eli Vesa. Joo. Kurri. Eikö näin? Joo, tässä. Elikkä 25-vuotias mies. Kirjataan sulle nyt tommonen rikosrekisteri. Aha, näin jo... Vittu. Näin kirjattu hyvin. Miksi ette tuu sellin ulkopuolelle kirjoittaa? Ei kun nyt on tässä. Se on tämä jätkä, kuka lähti. Se on ton poika. Tässä ei oo suomen kieltä, tässä on... Joo, sain kirjoittaa. No mä nyt vaan laitan tosta vaikka nyt tuo 25... Mä antoin sille 500 € laskua. 500 €, joo. Tieliikenne.
liikenteen vaarantaminen ja joo, törkeä liikenteen vaarantaminen ja sekä mikä se takaa jo liikaa, mikä se nimike? Joo. Ja minä oon takaisin. Mä annan nyt susta tonni lasku perään. Liikenteen törkeä liikenteen vaarantaminen sekä liikennepako. Mä annan nyt Mä vien tän tähän aseman ulkopuolelle. Joo. Ulkoneuvo varkaus olas. Joo, se istui 5 minuuttia jo. Tai siis 5 kuukautta. Yes. Oisko 10 kuukautta hyvää semmonen vankeustuomio? 5. Mitä? Mikä se on? Ei ollut mitään taustaa. Mennään 5. Kun mä laitoin se, Herra Jumala. Ei. Joo, no niin. Siinä oot. Jos ei pääse ulos, niin ilmoita tohon mietin ja tai sitten tuohon sähköpostille lähettää viestiä, niin me tullaan vapauttaa sut. Yes. Päivän jatko. Toi menee hyvin. Ja kato, ei aina pidä huutaa. Niin, että kun me puhutaan muiden ihmisten kanssa kato netisti, niin nehän kato etekin käyttäytyy meidän kanssa ja kuuntelee näitä äsken. Mitä? Miten niin? Pitäisikö me vaihtaa nyt tähän vaikka tuohon 100:een? Saarista kyselee, Ajetaan nyt tätä. saako niin nuo aulaovet olla auki, missä nuo sohvat ja niin jälleen? Ei saa. Okei. Ekat ovet vaan auki. Joo. Ai saatana. Joo. Akoi. Lähdetään nyt tällä. Vaikka nyt nämä valaistut tuossa edessä ei toimi. Eiku, toimiihan, toimii. Niin. No toi 113 vois lisätä. Partio on vapaa. Joo, mä laitan se päälle. Joo. 100 kenttäjohto vapaa. Mikäs tossakin ne on? Joo. Sata kenttäjohto ilmoittaa kaikille yksiköille, että muistakaa laittaa sitten tutkaan aina päälle, jotta näyttää sen rekisterin ja nopeus. Joo. Yes. Miksi tuntuu siltä, että mä oon niin oma itteni? Mitäs nää tutkan napit olla tehty, kun mulle on opetettu sitä? Yes. Eli joo, mä tiedän sen lihaksen, mutta miten ne tuo tutka laitetaan silleen niinkö käyttöön? Elikkä paina se kaikista ylin nappi, mikä vähän semmonen leveä. Nimeltä... Ootapa, tuupa tähän poliisiaseman tässä, kun mä puhun radion tässä. Joo. Yes, mä oon tulossa. Tää yks kyllä vähän... Joo, liikenne pysäytetään sitä ensin.
Opena. Sillä lailla. Me laitat tota sävyjä. Ja 100 kenttäjohtoa, oliks se 02 torilla? Ei sulla esitäkään jo. Ei saa nyt pyöräyttää sitten, kun kysykää lupa, niin sitten saa. Toi menee suoraan, kato putkaa. Ei yhtään. Virka-auto paskoaminen. Ei se kyllä mikään mikään nimike ole. Siellä ajaa se sama nainen vissiin, mikä on putkassa. Joo, tossa on nyt etsintä kuulutus hänellä, joo. Mutkin rikosrekisteriä. Joo. Ja sitten siellä on koira kyyvissä. Koira? Niin ainakin kuuluu semmonen haukkuminen sieltä. Joo, ilmoita saa radio, mä en pysty, kun mulla on toi. No, se, missä mennään? Se meiltä pääset karkuun. Polaroi pahasti. Jatkaa. Vittu, mä yritin laittaa kiinni se. Vittu, jos ois nyt MP. Ai, ei kyllä yhtään pääse karkuun. Haluaako siitä takaa joskea? Ei me tarvita, tää ei pääse mitään. Voi vittu nyt crash. Shit. No ne ei enää. Ai saatana! Ai ne. Vähän paska noi. No. Oliko? Yes. Kääntävältä pyöräyttää hiljaisista vauheista. Kuitti tähän. Sitten vaikka warningi tai sitten tee mitä teet. No ei mene. Joo, nää molemmat. Miten ne pää? Sillä loppuu pennissä. Mä en taikka sitä käytön tästä yhdessä. Nyt pysäy! Ulos autosta! Ulos autosta! No niin, kädet näkyville! Kädet näkyville! Jees! Tässä siinä kädet ylhäällä! Ainakin! Lähtevän! Joo. Miksi me rautoissa on? Miksi? Vittu mä saan se ID. Ei vissiin koira vittu pölli auto. Miksi me rautoissa on? Sano mun tonttukaa jo karku, se ei totellu mua enää. Ja koirat tossa ajaa nykyään. Nämä upeasti se ajaa. Mä jää poliisi karkuun, päästä mut pois. No sillä nyt tällaiset pikkupotkut. Parku. Sähköä vaan. Raudata se! Ne on jo rautoissa. Noniin. Laita
Mulla loppu bensa tosta, mä laitan se teidän maijaa. Joo, tuu vaan meidän maijaa kyytiin. Liikennepysäytys. Ei liikennepysäytys, vaan sä sanot sen partiotunnuksen, hyvä mies. Kyllä sanoin 242. Jees, pahoittelut. Kari. Mä tankkasin tän sekunti sitten ja nyt se on yhtäkkiä taas Miksi pois. mä joudun putkaa? No kerro hyvä Meidän syy. pitää tulla pois siitä autosta, mä en voi laittaa sitä. En ole edes minä, kuka ajoi karkuun. No joo, Mä koirat. olen nyt pois autosta. No niin. Meikä... Pystytkö sä hyppää? Venas. Joo, pystytkö Pääsenkö mä kyytiin tähän? Kertokaa hyväkin syy, miksi mä joudun putkaa. Mä en ole edes kuski. Niin. Miksi? No niin, katolle. Johtoputkkakuljetus. Mä haluan mulle hyvän asianajajan. Siis... Näin. Mä haastan teidät oikeuteen. No siitä vaan. Siitä vaan, anna mennä. Takkan partio. Jees. Niin. Tänään? Mitä ihmettä? Mut voiks mä ennen asiaa käydä paskalla? Mua paskattaa. Joo, niin sitten kaikki meni. Kenttäjältä kyselee, että onko tutkinta tällä hetkellä paikalla? Joo, ei oo. Tällä hetkellä paikalla. Oit. Joo, Jätetään vaan selli. Joo, mulla on kokemus, mä oon kyllä siinä ryhmässäkin mä oon ollut, mutta mä oon nyt tutkinnasta, joo. Saanko ehdotuksen antaa noille poliisiautoille, että sitten kun ne ottais tuolta tallista, niin ois täynnä nuo tankit? Jos nyt ei kukaan hyppää autosta pois, kun se on kiinni laitettu. Mun kaveri voi olla mun asianajaja. Yes. Ja mä tiedän kuka se sun, tai kuka vapautti. Mä katon ne kamerat. Kuka vapautti teidät. Se on joku poliisi, joka tekee virkkarikkeita. Lähtee potkuille suoraan. Ihan viranomais. Ei. Potkut. Haluatko sä? En mä tiedä. Ai minut. Mä just istuin 5 kuukautta. Niin, Oota. se istui 5 kuukautta sitten. Joo. Mä vapautin sen, niin se oli häiritsemässä tuolla. Joo. Mennäänkö tutkintaan? Tai haluatko sä tutkintaa, hei sinä nainen? Niin. No, mut miksi te laitatte? Kertokaa syyt. No sitten mennään tutkintaan sanomaan. No kyllä mä nyt haluan tietää, että miksi te laitatte mut vankilaan. Kyllä sä itekin saat tietää sitten. Mä annan sulle tosta. Mä annan sulle jälkeen. Kari täällä näin. Otaks ne raudat pois? Ne on ärsyttävät. Mä voin ottaa. Ei oteta. Miksei? Messää tuolla. Sattuu rouvien. Leikka toiseen huoneessa. Sä olit vähän väkivaltainen mullekin sillä. Lähdäpä toiseen huoneessa. Noniin. Rouvan ohut. Ja käsi. Noniin rouva. En mä voi edes liikkua. Joo, mä laitan sulle molemmat käsiraudat ja vähän riahat tossa niin No niin, kerropa miksi mä joudun. No. 106 käy tässä aseikaupalla vähän testaamassa, että onko aseet hyvässä kunnossa. Niin. Joo. Mä lähden partioon. Joo, lähden vaan partioon. Karia tänne. Ajo poika. Noniin. Kenttäjältä poistui hetkeksi, pahoittelut. Auto jo kentällä. Noniin. Elikkä... katsotaan tuossa tabletista. Ootas. 106 on kentällä. Nää raudat tekee musta tosi huonovointisen. Joo, mä otan ne vaikka pois.
Mä otan nyt tosta varmuuden vuoksi. Onks mulla 9 vapaa ja Onks toi partio? ovi kiinni venas? Poliisi saa... Voiko joku poliisi tulla niin auttaa mua tän tutkan laittamaan? Eli jos tää... Nonne. Älä riehuttaa, sitten mä en ota sulta. Poliisi, mä teen susta rikosilmoituksen. Mä otan Sä ne kävelit pois. mun päältä. Siitä tuli sulle vankeut. Noniin, kuuntele. Noniin. Kuuntelepa. Mä otan tosta nopea tabletin esille. Elikkä, tiedätkö sen syyn siis? No, mä en tiedä oikeastaan syytettä, miksi mä joudun putkaan. Joo. Syy, kun joudut putkaan, tieliikenteen vaarantaminen, tai törkeä liikenteen vaarantaminen. Mä en ajanut. Sä olit mukana. No, tiedätkö mitä se meinaa? Tiedätkö mitä se meinaa? Mä näin, kun sä taputit. Palappa sinne omalle puolelle. Ai näit! Kato ne mahdollinen liikennepysäytys. Vaikka mä taputan. Mä yritin taputtaa mut haudalle, että se lopettaisi sen ajamisen. Liikennepysäytys ja vahtillinen taka-ajo. Nyt se henkilö lähti pikkasen tonne Finnaarin saarelle. Me veitiin se tonne Ahvenanmaalle. Kato ne taka-ajo. Ja musta tämmönen maasturiauto. Nyt mä vähän niinku epäillään nyt sinua tieliikenteen vaarantaminen ja mikä se taka-ajo nimikin olikaan? Eikö se ollut joku Nas? Mikä se poliisi, jos ei rikoksia tiedä? Ei kun mä nyt unohdin vaan Venä. Muuta. Ei saa unohtaa. Joo. Onko taka-ajo yhä Joo, siis kulkuneuvon liikennepako. Missä olette? Ja mä olen kyydis. Se on aivan eri asia. Jos minä olisin ollut kuski. Joo, mä näen teidät. Noniin. Mä otan sut takaisin raudat pois. Jos sä riaut. Tore kysyy, että haluaako siitä taka-ajoituksia. Hölmöilet. Ei tarvi. 3 kertaa isompi. Selvä. Ei tavallaan sillä SUV:llä saa mennä maastoon. Tässä mä kerron. Anna sun kelakortti. Me selvitämme hommat. Kyllä myöhemmin tarvitaan, mutta ei. Jos tää menee SUV:llä maastoon. Henkilökortti tai kelakortti. Yes. Sulla on vähän pitkä nimi, mutta... Taka-ajo, tämmönen punainen urheiluauto. Mitä? Hiljaisuutta. Mikä mun nimi oli, kun mulla oli niin paha dementia, että mä unohan aina. Margareetta, munavatka ja et mä tiedän enää. Mutta ootas mä nyt merkkaan nyt tähän. Oho! Mun äiti antoi se silloin, kun mä synnyin kaivos. Ne asuu kaivos silloin. Kenttäjohto tässä eessä tuossa niin. Kyllä. Mä kirjaan nyt sulla rikosrekisteriin. Mä katson, että onko sulla muitakin rikosrekisteriä kirjattu. On 100 nyt tiellä. Se 5 kuukautta sitten. Se ottaa tän nopea auto. Jos menty vaan pois. Se mä vedän tää yläkaapissa taka-ajossa. Mä en sanonut, kun mä saan pitää autoja kentällä. Voin mä sekä vaihtaa. Tonne 500 €. Laskuperään ja sitten... Joo, nopea partio tänne, olisi hyvä saada tähän takaa. 30 kuukautta. 106 ei näkyä. Rauhoitu! No niin, rauhoitu! No niin, rauhoitu! Ollaan täällä rannalla. Mitä? Liikennepysäytys. Kuollut tuo. Miksi on kuollut tuo? Poliisi ensihoitaja. Päästä sut oikeuteen.
3 tulossa hälytysvaloissa. Ollaan toria päin. Niinkö tää... Ollaan täällä lentokentän lähettyvillä, tullaan sinne. Onko arviota mihin päin menee? Voidaan ottaa siellä. No mä oon ollaan ollut mun tällä tuomio. torinläisellä motorilla tässä ala. Kuitti tulossa. No ei muu vika. Pois autosta menneen uudestaan. En kerran tulla Mulla kuusi takaa jo. Olen tässä alasairaalan motorilla. Teekö tukea? Se on kaveristi saa selkä. 109 tarvii tässä sairaalalla. Käännetään toria päin. Ei Saat turpalta. Sisään kunnon saat turpaa. Ollaan poliisiaseman lähettyvillä. Saako Se oli se näyte tossa lähti. Annettiin sille Finnair-liput lähteä vähän rauhoittua. Joo, tällä... Mikäs tää syy oli tässä? Tässä tulee vastaan risteyksessä. Joo, väistyppä mä vähän tutkin sua tässä. 103 aika yhteys. Joo. Laitakka kädet ylhäällä. Kädet ylhäällä vaan. No ei saa. Ei toimi. Eka piikkimätot jos pystyy 103 pyytää. Menossa torille päin. Kautta hands up. Ei ohi mennä. Kolaripa toisen henkilö. 103 ottamassa. Mutta mun pitää palaa over days. Kääntäjähtö palaa takaisin radiolle pahoittelut. 03 pyytää ensihoitoa. Eikä olla radiossa. Henkilöitä löytyy. Joo, tää pitää pyörätä ympäri. Tää vaarantaa liikennettä ihan jäätävästi. Tää on suuresti liikennettä, Arnen tehtävä. Mitä mä löysin? Tää ympäri. Et sä tunnu. Ei. Asikullisia tarvii tukea. 03, me sen sain sen tuolta. Eteen, mä menen sen taakse. Mitä ihmet? Eli rikollisjengeissä sä siis oot? No enkä oo missään. Nyt olet huumeita. Missäkö sä et torilta sen joltakin? No väistypä, mä teen sulle puhellustarkastusta. Noniin. Ja pitkä puhallus. Joo, ajaa vieläkin karkuun kovaa vauhtia. Alkoholi. 106 kysyy siitä takaa jo. Tarvitaanko tukea? Tarvii tukea. Missä päin takaa jo? Radio, pikkusen hiljaisuus. Puhutaan takaa-ajosta, ei sillä ole mitään merkitystä. Tää on Arnen tehtävä. Ollaan tässä, mennään... Kännissä näyttää. Minä? Näyttää kännissä. Miten? Miten? Mitenkään pääse. Ei joo. Ei sillä oo ollut alkoholia, mutta kyllä näyttää pikkasen. No kuukausi juonut. Jees, hyvä. Jees, ollaan matkassa. Sä jäät tänne pikkasen rauhoittumaan ja mieti on meidän tekos, mitä sä teet virkamiehelle. Virkamiehelle? Noniin. Tämä on tehnyt virkamiehelle. Sisään. Takaisin sisään. Tämä on tehnyt virkamiehelle. Tuskin siihen tarvitsee, kun epäilty on kiinni. Putkassa vasta. No. Koitte. Joo, tää hyppää autosta pois, vaikka sillä on rauta. Koitti, me ollaan matkassa Arnella. Samalla keltainen sporttiauto, ilmoituskeltainen sporttiauto koitti rämmätä. ID40. Mikä pitun ID40? Mikä pitun ID40? Anteeksi huumekielellä. Tarvitaan lisää partioita. Mennään. Kuka sanoo sen? ID40. Joo, te oot sitten asemalla kun pyydetään. Unohin sanoa huumekielellä.
Missä ne on? Venä. Lentokentälle päin, nyt on tulossa torille. 106 ilmoittaa, että tässä tapahtuu kolari aivottoman kanssa ja tuo minun postijokaveri on hengittämättä. Missä päin? Tässä alassa Elvytä se 7. Idä 7. Matkalla. Nostassa. Näillä muuta. Sattaa kenttä johtomoottorilla. Voi vittu mikä sporttinen auto. Alhaalla sairaalassa. Rilla ollaan. No onpa nopea. Kuule, minua ei kukaan voita. Minua ei kukaan voita. Venos. Noin niin. Nyt pysäyppä sinne. Tänä, älä lähetä. No niin, ja käpälät ilmaa, et sä vissi. Mä alas. Laukaukset ammutaan. Joo. Oota, sovitaan tää puhumalla. Täällä on poliisi. Älä kuuntele. Sanokaa Rauhoittukaa, kuunnelkaa. Varustettu konekin. Poliisi käyttää voimakeinoja. Poliisi. Mitä? Ja sit et varoo. Vissiin ninjarauhat. Ja klipille. On ne. Ei vitu. Poliisi maassa ja todella Käpälät ilmaa. Mitä ei toimi? Kari, ammu se. Takaa kiinni. Kari, ammu se. Kari. Mitä? Sä et saatana tarvi ampua. Oota, me tullaan. Älä tee mitään, me tullaan. Se on vaan RPtä. Me tullaan. Suoraan vaan poliisiauto, niin sitten tiedätte mitä se meinaa. Narin liput. Tarvii itekin partioitua nyt tänne välittömästi. Musta auto. Käyttää voimakeinoja. Just. Tää löytyy yksi epäilty. Kyllä. Onko bandidos? Bandidos. On bandidoksia. Kyllä bandidos, no on bandidos. Lipille, vittu. Ei tiedä kuka sä vielä oot. Ei se vielä tiedä. Toimi. Ai joku. 106 toimi. Venä TX. Venä. Missä meet? Musta Audi, oota. Mä en näin. Mitä täällä? On hirveä. Siellä ei oo. Joo, se on tuolla. Välittömästi. Kääntyä Vertiksellä. Se alkaa käydä. Ei se radio sitten se käyttäytyminen. 106 kysyy, että pystyy... Kyllä pyöräytetty. Kysyy, että saadaanko ja pystyykö joku tekemään kenttäelvytyksen.
Täällä on poliisi maassa. Kiinni otettu. Ota nyt. Ollaan täällä Ankkalamme sillalla tai täällä. Tällä hetkellä. Mikä olikaan? Mitti. Jos herralle Niin pitää. Korhonen lensi ja sillä pulssi ihan hemmetin matalalla. Ei tuli kauan selvä. Karri, hyppää nyt! Varustettiin, 242 varustettiin. Noniin. Sitten... Eli ulos autosta. Ulos autosta. Varustettiin. Ai saatana, täällä on joku tää. Joo, semmonen harmaa sporttinen auto. Kuitti näköyhteys. Jees, tuolla nyt Martta sillalla mennään. Kaikki yksiköt Arne. 242 varastettiin tässä. 242 näyttäisi olevan asema pihassa. Mä tulen hakemaan sut siitä parilla. Pystyykö joku tekee kenttää levitykseen? Ei nyt pystytä! Kyllä kiinni otettu. Hyvä. Pistä se auto ja vielä... Mä laitan nyt sillä jalkaraudat nyt. Rikollisjengissä. Ja heittäkää 41 ID-vänneille, kun riilakas tilanteen kesken. Sari 41. Hyvä poliisit, ihan tärkeä hyvä juttu. Hyvä. Täällä... Tulkaa alasäännöt, täällä on poliisimaassa. Jes, mä nyt tämmönen rikollisjengi nyt tässä minun kanssa kyydissä. Juu. Ois bandidoukset jossain kiinni? Oota mä tuun. Odotetaan kuljetusta. Autokaupan läheisellä. Radiokäyttäytyminen nytten tai rupee jakamaan potkuja. Täällä on poliisihenki kyseessä ja selväkin bandita tässä. Siis mihin liittyen? Tää on poliisi maassa. Ollaan sairaalalla. Olaroi vissiin. Kaksi on kengän numero. Siis, 200 ottaa Uudenmaan siellä asekaupassa kuulemma ammutaan. Sata 3 putkakuljetus. Yksi 03 kuljettaa. Ota, tuppa. Ottaa irti.
109 vapaa-ajanvartijoi. Toimiiko täällä muuten vankila? Onhan se vissiin tuolla. Ei ne toimi. Mitä? Ei vankila toimi. Juu. Pimi. Hän pyytää kuljetusta jo välittömästi tässä kamuksissa, eli tässä autokaupan edessä välittömästi. 109 tulee. Yes. Vaikka vilkut päällä nyt. Mulla ei oikein esitetty tätä paikkaa. Oh, mihin se hävis? Eli kamuksen eessä. Joo, mutta se vähän... Välittömästi. Tulossa. Suomi-soda. No. Täppä whitelisti kaupunki. Se lopeta vuoron, mä tuun hakemaan. Missä sä oot? Mä nikkaan sut kyytiin. Satanen putkakuljetus. Ota joku. Mitä ihmettä? Mikä auto on kentällä? Mitä autoja kentällä? 109 putkakuljetus. Mitä autoja on kentällä? 109 ainakin. Sitten 106. Sitten Satanen, 200. Joo. Onko 103 kentällä? Ei. Ota 103 sitten. No sittenkin 103, ota 109. Sitten. Satanen hoijaksi tää sun jatkanut. Joo, mutta sä oot siinä mukana. Joo, vittu kun mä alkaa käymään hermoilla. 6 papaa ja varttiin. Tuossa turvu on pois. Mä vaihdan tuo auto. Olisi vapaa-ajanvartijoi. Kuitti. No vittu, siis tää on helvetisti Tää bandidostyyppi sanoo jotain servu. Mitä se meinaa? Kengänumero, kiitos. Hänen kengän koko on vähän iso, 4-6. No nyt se sanoo, että sori kun lipsahti kaupunki. Ei vittu. Saman tien. Yksikin OOC-puhelin lentää saman tien. Joo, päivä. Päivä, miten se on päivä mennyt? No, tuossa kävi sillä, että Kurjonen kävi lähellä kuolemaa. Saanko muuten tuo tietokanna? Missä aulassa pitäisi olla? Ai siinä pukuhuoneessa. No, pukuhuoneessa on. Mistä sä tulet? Valdo. Mitä? Pystyykö sä
laittamaan tietokannan sinne poliisikaappiin? Voin. Kiitos. Hei, nyt muuten, pitäisikö pitää kokous, kun täällä on ihan vitusti poliiseita? Joo. Minkä sellaista kokousta? Pidä nyt nyt kaikki ketkä nyt on vapaana tai jos ei oo joo, mitään nytten, niin tulkaas kokoushuoneeseen, pidetään pieni kokous. No joo, se vähän tuli aika tuossa kun... paljon nytten tällä hetkellä. Nuo vyöt, niin ne vähän... No turvavyöt, niin ne on vähän sellaista... Ei oo mikään kiire. Tehkää rauhassa vaan. Mennään minä ja ja siitä vähän alkoi... No se pitää joo. korjata. Alkoi sattua vähän jalkaan. Kari. Pistääks Suomisaralle sähköpostia, että meillä on kokous? Ei, nyt. Juu. Heitäks laitaks varoitukselle tolle kengän numero 49, koska se pyörii tuossa aseman pihassa koko aika. Juu, varoitus. Sillä lailla ei pyöritä asemaa edes. Mulle tulee... 49. Mulla tulee nyt vähän pääsisäisiä, niin mulla kestää hetki. Juu, ei mikään kiire. Ja ne ketkä on nyt valmiita, niin voi tulla kokous... Juu, ne ketkä on valmiina voi tulla tänne kokoushuoneeseen. Kuvitti tällä. Ja myös tolle 36 kengän numerolle kans sama. Selvisikö se sairaalajätkä sieltä? Öö, 33. Mitäs kahvipinen juomaan? Sitten niillä nivillä puhutaan. Kyllä. Ei millään kaljupää. No niin, me vaan penkille istumaan. Joo, venas. Meidän penkille vaan istumaan. Kuuletko tällä? Ota nopea tälle kenttäyden liivi. Mäkin tän liivin pois. Dodi, onks tässä nyt kaikki? Paikalla. Ota. Yes. Pystytkö muuta päällikkö? Päällikkö. Mitä? Vaikka tänään
Nyt tässä kokouksessa mainitaan, että kuka esimerkiksi saa päivän ylennyksen tai vuoden Joo. ylennyksen. Yes. Katsotaan näitä. Kaikki ei sit voi laittaa mihinkään vitun poliisijohtoon. Ei pääsekään. Muista se. Onks tässä nyt kaikki? Oota mä nopeaa huumekieltä, mä otan nopeaa Niku. Juu, otapa. Kone, viikko, 8, ja paikalla 9. Vielä yksi pitää olla nyt, mutta mä en tiedä missä se on. On se paikalla. Missä? Tuolla joku mietiskeli. Kaikki poliisit niin koko Suomeen nyt heti. Tuolla joku mietiskeli. Soittakaa vaan. Yes. Kaikki vaan istus. Vettu 8. Yes. Rankka työpäivä kyllä oli. Mun mielestä aika hyvä työpäivä. Mulla meni erittäin hyvin. Ja... Mulla oli aika helppo, mutta siinä saa haasteita. Tuskin ollut helppoa. Meillä on ollut 2 vitun rikollista, jotka on saatana mennyt niinku huihai hei. Vittu yli 300 varmaan. Ja niitä oli niin 3, niin perkele. Ei tää oo kyllä helppoa tää poliisin työ. Sen voi sanoa, pojat. Se oli tossa sporttiautossa, kuule minua ei ylähtänyt pakkoon, mutta katso oli vaan häneen. Katseni oli vaan häneen, ei se pääse. Onneksi Kari oli mukaan. oli, niin se vähän sai säikähdystä. Mä olin se kenttäjohtaja. Niin sinä just, niinhän mä sanoin. Niin. Kari oli tossa mukana. Kari me ollaan tää meidän tiimi on vittu rosvojen kauhu. Kiitos kaikille. Kiitoksia, kiitos. Aletaanko kokous puhumalla? Joo, ottakaa. Jees. Mäkin tuon tänne teidän muistakaa, teidän pitää tervehtiä samaan aikaan ylijohtajaa kuin ylijohtaja. Joo, eka kun johtaja sanoo, että aloitetaan, niin sitten kaikki sanoo hyvää iltapäivää tai hyvää iltapäivää päivää. Niinku pitää... Metun koot. Juu. Juu, no niin. Sanotaan vaikka nyt. Joo. Iltapäivää. Ei me missään vittu koulussa olla. No niin, sanokaa hyvää päivää, herra ylijohtaja. Hyvää päivää. Tuuppa kokoushuoneeseen välittömästi. Vielä kerran, kun yksi tulee. Hyvää päivää, herra ylijohtaja. No niin. Päivää. No niin, Ja Matti. Nyt vielä kerran. Uudestaan. Oota, kun kaikki istuu nyt. No niin, Istumaan. istunut nyt. Sitten sanoo, että hyvää iltapäivää, herra ylijohtaja. No niin, Sakke, tuuppa sä tänne. Johtoryhmässä. Miten niin? Missä? Ei koota. Se on, tai niinku, ei kun ihan vitu sama. Ei kun päällystössä. Niin, miten mä oon täällä? Mä oon ylikonnosta. Onks mä saanut ylennyksen missä? Oot saanut ylennyksen, tulepa nyt tänne saatana. Hopi. Onks mä? Et. Minkä arvoinen toi on? Johtaja. Mitä? Mun mielestä. Eiks ollut sillä? Onko kuule semmoista settiä täällä? Ei. Sä oot ylikonstaapeli, antaa olla. Joo, mulla ei annettu sitä juttua nyt. Kuuluu semmosia hyviä juttuja tuolla äskeisessä kokouksessa. No niin, eli kaikki istumaan. Yes. Nousi. Onks komissaario päällystö? Ylikomissaario. Okei. Kaikki missä on yli tai johtaja, ne on. No niin, sitten sanokaapa herra. No voi vittu. No, me vaan siihen, oota. Me vaan siihen vaan istumaan rauhassa vaan. No niin. Odotetaan se yksi tulee vielä. Juu. No niin, nyt on kaikki. Sitten kaikki istumaan nyt saatana. Eikä persettä liikuttaa penkkiin. Ei, sä voit olla ihan vaan tuolle, antaa olla. Joo. No niin, sanokaa hyvää päivää, herra ylijohtaja. Tai no iltaa. Sanokaa hyvää iltaa. No niin, 3, 2, 1, nyt. Hyvää iltaa, ylijohtaja. Hyvä. No iltaa. Tänään oppiaineena Taalla. Tällä mennään.
Joo, tosiaan olen kattonut teidän joka ikistä, myös meidän päällystöstä. Ja mä olen tullut siihen päätökseen, että te osaatte hoitaa hemmetin hyvin kaikki hommat. Ja niin ei oo tullut yhtäkään sellaista viime kokouksesta, niin ei ainakaan yhtään tullut huutamista radioon. Se on tosi hyvä positiivista. Ja myös kentällä olemisesta, niin siinäkin menee todella hyvin. Ja muistakaa aina kysyä vaikka kenttäjohdolta, että onko autotoiveita. Ja sitten niin, jos sanon nyt vaikka. No ainakin apinoista muuttu saatana virkavaltalaisia. Mun sana kyllä auttaa, sen voin sanoa. Kyllä. Kyllä. Joo, no niin. Minäkin. Joo, sitten tosta noin, ja aina muistakaa se turvaväli ja muistakaa liikennesääntöjen mukaisesti. Ja sit aina partioitte kahdestaan, eikä partioida yksin. Kyllä. Suomi-soda. Suomi-soda. Maisia. Pystytkö sä laittaa niitä autoja lisää? Maisia. Eiks mä saanut ylennystä, mikä mä olinkaan? Älä nyt mitään. Joo, tosiaan. Joo, saadaan vaan kenellä on käden ylhäällä. Tuosta turvavälistä. Niin. Ja mä olin yksi päivä MP:llä kentällä, niin joku yksi poliisi, joka oli takaa, jossa niin oli varmaan sentipäässä mun renkaassa, että mä olisin jäänyt sen alla. Niin ja muistakaa nyt oikeesti turvavälit, kun ajetaan jollakin MP:llä nyt. Joo, myös. Että te haluatte menettää omaa arvokasta elämänne kummiskaan. Lisää vielä, että Kari. Osta talkka. Mä en pysty. Osta talkka. Sun ääni kuuluu. Mun ääni siis kuuluu. No en mä osaa puhua. No en kyllä minäkään, mutta mä koitan opetella. No niin, jatka. Joo, ja sitten. Joo, sano vaan. Joo, että myös tänään kun esimerkiksi minulla ja yhdellä toisella, mä en tiedä sen nimeen, niin meillä meni takaa jo minä ja Karin, niin erittäin hyvin jo. Mä nyt kerron, että miten se meni hyvin, anna vähän vihjeitä teille. Eli vahinko. Joo, ei mitään, jatkaa. Elikkä turvaväli on se, että noin 5 metriä, 10, en mä muista tarkalleen kuinka paljon metreinä, mutta silleen, että mä en vaan näe sen tyypin, tai sen henkilön, joka ajaa sitä takaa joo. Ja että en oo sitä lähellä todella paljon, enkä aja ylinopeutta, ja olen aina valmis pysähtymään, elikkä minun jalkani on tossa jarruissa paikassa, että jos tarvitsee painaa jarrua, niin mä painan yhtäkkiä jarrua. Joo, sano vaan Virolainen. No, mulla on yksi juttu vielä. Tähän just tähän, mitä just äsken sanoit, niin mä lisään tuohon vielä sen, että se turvaväli on sen takia, jos on vaikka mopoilija ajaa karkuun, että jos se vetää, että se lyö jarrut lukkoon ja vetää jonkun mutkan, että sen päälle ei ajeta. Kyllä. Ja autoilla on se, että sitä ei rämmätä ihan paskaksen perään. Kyllä. Ja mullakin olisi yksi. Mitä mulla kävi. Joo. Teidän sit pitää ilmoittaa, että tuutte poliisiasemalle, koska mä jäin auton alle. Meinasin kuolla. Joo, hei. Niin. Että kaikille tiedoksi, että poliisiasemalle ei tulla. Saattaa mennä kahvitauolle. Jos hän vastaa, tänne ei saa, eikä sitten ruveta kyselee, että miksi. Onko selvä? Jees. No niin. Tässä vitun Sakarissa on boss-materiaalia. Sitten jos vien putkaa, niin ei sitten ajeta kovasti, koska me olin tuossa torilla, niin aika kovasti ajette. Joo, mutta meidän pitäis nyt mennä partioimaan, kun saatana rikoksia varmaan tuolla tapahtuu 1000 ja 100. Käykö herra ylijohtajalla vai onko vielä lisättävää? Korjakka noi. Juu, me korjataan. Yes. Laita vaan kädet alas, nyt ei anneta kellekään.
Jos kaikki lepoja, ihan kaikki ne vaan istu. Juu, mut saako 103 mennä partioimaan? Saa mennä. Kiitos. Muut jää tänne, mä avaan nyt poikkeus, koska... Jes, pidä huolta. Juu, ja mä ilmoitan sitten radioon, kaikki situu Joo, ilmoita radiossa, joo. jos tulee jotain paskaa, niin tultaan heti. Mä tarjoan sulle, hei huomenna, mennään tänään kahvit. Ketä? Minä joka nyt nousee tästä. Juu, ei vaan, annetaan lupaa sille, tää on mun partiokaveri. Joo, lupaa myönnetty. Kiitos. Yes. Mennään. Yes. Onni papi. No niin, vittu nuorempi. Tässä kokouksessa me mainitaan nimeä, sopiiko päällikölle ensimmäisenä johtajalle, että ne jotka osaa ne joilla meni hyvin ja joilla ei mennyt hyvin. Joo, anna mennä vai. Yes. Virolainen ei lasketa, kun hän just tuli vuoroon. Muutenkin kyllä mä uskon, että hänellä menee erittäin mainiosti, mutta nyt ei lasketa. Sanokko sun nimen ja partiotunnus, mikä oli äsken? Minä. Kyllä, sinä tossa. Justus Koistinen ja... Oliko se nyt, mikä se oli? Minkä arvoinen? Vanhempi konstaapeli. Vanhempi konstaapeli, jes. Kukas toi harmaa? Moisio Niilo. Kuule. Voinko mä ottaa siviili? Ota nyt vaan. Minä vai? Missä välissä se lähtee? Joo. Minä vai? Juuri sinä. Joo, siinä. Joona Nieminen ja 106. 103 vapaa ja partio. Tiedoksi vaan. Koitti vapaa. Lähderinne pois radiosta hetki. Olisiko vaan radiohiljaisuus? Noniin. Mikäs sinä mustahiuksinen tossa? Mikäs sun nimi ja minkä arvoinen? Yes. Ja sitten tuolla peremmällä tuolla. Ville Korhonen 106. Joo. Enpä otakaan. Onks 103 liikenteessä? 3 on liikenteessä. Onko 109? Toinen. Ottakaa ihan pikku. Ei kuuntele, sulla on valittu partionumero. Niin, siis sitä ainoastaan käytetään. No, mä just on sanomassa sitä, että virolainen poistuu radiosta. Jos hän sanoo ei, niin poistukaa nyt vaan. Joo, no mä poistun. Nonne. Yes. Mä en nyt tiedä tarkalleen kelle meni hyvin tai huonosti, mutta yhdelle meni ainakin se, joka meni ton mun isoveli Eerikin kanssa tonne partioimaan, niin hän rupesi puhumaan jotain ID. Tyypit, tiedättekö mitä meinaa ID? Ei kyllä mitään haju. Ei oo kyllä mitään. Tietääkö päällikkö mikä meinaa ID? En kyllä tiedä. Jos se meinaa varmaan ID, niin se varmaan meinaa englannissa, kun sanotaan ID tai silleen password Nein. tai joku semmonen. Eli semmonen, niin semmonen oma passi. Eikö passi se joku ID? Joo, sitä sanottiin ainakin minulle, kun mä lähdin tonne. Eikö se joku sellainen tunnus? PTV. Kaikilla on mennyt hyvin sen, kukas nyt oikein? Pois tää. Kukas se tuppa tänne? Kuka hän on? Kuka sinä olet? Kaapo Juha olen. Kaapo joo, se on niissä jo KRP:ssä. Joo. Mä tulin just takan kahvitaloon. Joo. Kaapo Juha. On se just se. Juu, mut ei mitään, mä annoin sille anteeksi. Joo, se oli se. Saanko kysyä, että miksi tuolla jätkellä ei ollut asevyötä? En tiedä, ei nyt kun se ei kuulu tää kokoukseen, jatketaan. Mitä mä sanoinkaan, voitteko sä auttaa? Sitä jotakin sun isoveljestä. Jotain isoveljestä. Niin me puhuttiin sitä passi-IDstä. Ei kun niin joo. Niin. Unohdetaan nyt tää äsken, mutta nyt kaikilla meni hyvin. Mä lasken nyt myös kaikkia, jotka ei ollut täällä paikalla, mutta sanotaan nyt, että kaikilla meni hyvin. Siitä viimeisestä
viimeisestä kokouksen jälkeen meni erittäin mainiosti ja erittäin sujuvasti. Hyvin osaatte puhua radiossa, paitsi jotkut ei osaa, kun jotkut vaan huutelee, että liikennepysäytys. Vaikka pitää sanoa se partiotunnus ja liikennepysäytys ja sitten vaikka tori. Esimerkiksi 200 liikennepysäytys torilla. Näin. Saanko sanoa yhden jutun? Joo. Siis itse olen tottunut kaikissa kaupungissa, missä on ollut, niin siellä on niin sanottu, että vaikka 200 tieliikennepysäytys ja sanoo niin auton tuntomerkit, että jos se siitä lähtee karkuun, niin... No, mutta kun täällä puhutaan varmaan, no, en mä tiedä mitä sanoa, mutta vähän niin kuin puhuu oman elämän tarinaa kokonaan minulle. Kun se pitää vaan sanoa, että sporttinen auto harmaa, niin sitten tässä rupetaan sanoa ihan kaikki. Ihan yksityiskohdatkin, niin ei nyt semmoista jaksa kuulla. Joo, tommonen. Mutta sanokaa vaikka, että onko se sporttinen maasturi tai joku semmonen ja minkä värinen, niin se riittää kaikille tiedoksi. Ja joo, hyvä sinulle nyt. Ylennyksistä ja valituksista. Mä puhun selvitellään pian päällikön kanssa, että miten me nyt niin tehdään noiden valituksien kanssa. Että jos jollakin on valitusta, niin tulee minulle puhumaan. Tai jotain semmoista vastaavaa. Koska päällikkö ei itse jaksa kuulla kenenkään semmoista valitusta koko ajan. Hänellä on muutakin tekemistä, hänellä on paljon toimistotöitä ja katsoo kuka paikalla. Ja te tiedätte varmaan mitä sitten toi päällikkö tai päällystö tekee työssä. Niin. Onko mulla ei ole enää kyllä mitään sanottavaa, niin ei kun niin joo, että jos jollakin on sitten valitusta, niin tule mulle sanomaan, että mä sitten hoidan kaikki valitukset meidän päällikön puolesta. Ja mä vastaanottaen kaikki valitukset, mitä teiltä tulee. Onks kuka teistä ei ole VO sähköposti? Minä en oo. Sinä, mikäs sun sähköposti nimi? Kaikki seisoo ylös, jolla ei ole. Joo. Mikäs sun nimi sinä ensimmäinen tossa? Teki seisotti. Juusus Koistinen. Joo, Venas. Ai sähköposti vai? Kaikki... niin sähköposti, niin. 3 tarvitsee partiotukea. Kaikki, jolla ei ole Voitte. Kaikki, valkoinen ajoneuvo nyt. Niin, siihen valkoinen sporttiauto. Poliisi, niin mä tiedän teidän niinku siis... Valkoinen sporttiauto koitettiin takaa ajaa, ei kun Audi, niin... V-ossa, niin se on se mun rooli. Semmonen musta. Valkoinen. Valkoinen. Älä haravoimaan näitä paikkaa. Voitte. No niin, Kari. Mitä sä oot mieltä tosta ajasta? Tosta ketään otetaan hyvin homma. Voisi kyllä antaa aika hyvän roolin. Ei me tarvita nyt paljon potkia. Ei oteta. Joo. Kyllä ne rupes oppimaan. Kyllä. Joo, se on ihan hyvä. Kaapo Piuha, Moisio. Onko se ees vuorossa?
Lahderin Moisio. Kuulee. Päästäänkö mä nyt noin kaikki partioimaan, kun niillä menee aika hyvin tässä. No, tulkaa kaikki mun toimistoon. Koitti täällä. Jonossa. Juoksee. Aha, Ei juosta. Semmoitteet tehtyä. Ei. Älä. No, kato kun mä oon niin hidas kävelemään. No niin, ja sit siihen jonoon järjestys siihen oveen eteen. Ja me kutsutaan sit pikkuhiljaa sieltä porukkaa. Äläpä mene siihen mun eteen. Jonoon. Kiltti. Onks 42 tässä poliisiaseman vieressä on joku ihminen melkein. Tässä maskaanen meikka. Ei kun nyt Tuussa, tuussa vaan. Niin. Aloitetaan nyt eka susta. Nimi ja arvo. Sakari Lähderin ylikonstaapeli. Sakari. Älä please sano, että mä saan joku ylikomissaaria tai joku semmonen. Vittu. No tottahan toki. Sakari. Joo, Sakari. Joo. Se ei oo mitään saakeli. Johtaja. Niin minkä arvoinen sä olit? Ylikonstaapeli. Ylikonstaapeli. Joo. Minä teen sulle sillain niin, että tervetuloa joukkoon. Mikä joukko? Pääsit ylitarkastajaksi. Mitä? Eikö siis niinku komissaario? Kiitos. Ei Kiitos. Eli nyt mä oon siis komissaario siis. Joo, komissaario oles. Joo. Mikä pitun auto tuollakin on? Missä? Joo, se saa... Mikä on paskana? Se on paskana. Eli nyt mä oon siis ylitarkastaja. Joo, kiitos. Niin, sä voit vaihtaa noin sun natsat. Joo, eli ylitarkastajaksi. Joo, eikö komissaario siis. Komissaario, mut se on niinku sieltä niinku ylitarkastaja. Joo, jes. Oot vapaa. Jes. Seuraava. Siis ylälähin. Mitä? Seuraava. Joo, raut. Nimi arvo. Matias Virolainen komissaario. Ei, menkö mä sut vähän kautta siihen. Let's go! Mä katson tässä joka päivä vaan annetaan ylennyksiä. Mä menen tähän vaihtaa vaatteet. Eiks tässä oo se vaatejuttu? Tässä se vaatekassa. Tässä on se vaatekassa. No anna vaan. Ei tää toimi hyvin. Kyllä. Mutta mä luulen, että mä legit pääsen ylitarkastajaksi. Nas. Joo, mutta en mä osaa. Onks tää se ylitarkastaja? Tai se... Tää vai tää? Onks se tää? Joo. Brava. Venä. Joo, siis kun mä kirjoitan, eikö se ole joku pedmenu? Venä. Ei, voinko mä vaihtaa mun vaatteet tässä, kun tässä on tämmönen joku juttu.
Jos kyllä mä itekin pystyisin antamaan, mutta siis tässä on tämmönen, missä pystyy Ei tää toimi. Rakkaus. Onks tää ylikomissaario? En mä tiedä. Varmaan. Otaks mä sitten kenttäjohdon? Lähde Rinne vastaanottaa kenttäjohdon. Let's go. Mitä? Ai vittu mun korva. Ai saatana. Ai vittu mun korvat legit. Ai vittu. Ketä sammutti valot, saatana? Kuka huutelee? Ai. Ketä sammuttaa? Tuuko pistelee illalla? Mikä tämä nyt olikaan? Suomi-soda. Mitäs te modipajat? Mitä sä sanoit? Tuossa lukee, että hän modipajaa tossa. Mitä vittu? Keliä. Niin mitä? Anteeksi, en tiennyt, että auto valmistaa. Tuutko asemalle käymään? Auto. Kuitti. Joo, Eiku niin, vittu mä unohdin puhua ton Moisia, koska mulla oli vitu tärkeitä asiaa. Vittu. No mennäänpä. Mennään. Sun pitää kenttäkouluttaa tää yksi, niin se menee tonne nyt tonne noin niin sinne autotalliin. Herra ylijohtaja, mä just koulutin. Eikö täällä on yksi nuorempi konstaapeli pitäis kouluttaa? Sano sille, Radio hiljaisuus hetkeksi. Sano sille, että se saa poikkeuksen nyt. 42. Joo. Liikenne pysäytyy. Saisiko hiljaisuus kerran? Lena, oota. Onks täällä ketään? Nyt kaikki sanoo oman sukunimensä, joka on nuorempi konstaapeli. Onko vaan Saaristo? Joo. Antu. Mä kuulen, vittu, kun täällä radiossa pelkästään saatana huudetaan. Kyllä. No se ensi kerralla se. Lähdään Rinne Moisio. Joo. Mä oon tulossa sun toimistolle, jos mä saan luvan tulla, kun mä ja Karilla on siihen. Joo, tulkaa vaan. Jes. Moro. Joo, mitä? Mä tulin sanomaan sulle yhden jutun, että sähän et jaksa niitä valituksia, mitä sulla on muuta tekemistä. Ja päällistöillä, muilla päällistöillä siis on. Joo. Niin mä puhuin siellä, että voi olla, että ehkä minä saan semmoisen luvun, että tai semmoisen vähän niin kuin vastaanottaa kaikki valitukset, niin saanko mä semmoisen luvan tai semmoisen? Saat luvan. Yes. Ja sitten kaikki mitä tulee, niin mä hoidan itse, mutta jos mä oon epävarma, niin mä tuun vaikka ilmoittaa sulle välittömästi. No tehdään vaikka nyt esimerkiksi sillain, niin että jos tulee valitus, niin ne tulee kertoa sulle ja sitten kerrot mulle, niin sit mä alan miettimään. Joo. Niin oliko Sakari nyt niin komissaari vai ylikomissaario? Komissaario. Joo, no vaihan noin sun arvomerkit. Joo. Yes. Ja sitten joku tyyppi tossa toi poliisi, niin rupes sanoa, että onks toi auto modipajalta? Kuka se on?
Joo, tiedän. Mä voisin vähän kattoo se meininki. Joo, kato vaan. Mikä sen nimi on niinku täällä Index. Okei. Mutta Venas... Eikö se oo... Se ei edes ole kaupungissa. Nyt tälle huumekkeelle... Eikö se oo servu omistaja? Ei, kun se on toi B-lä oleva. Se on toi B-lä ja loppu I. Goblin, ei oo. Eikö joku Partri? Patri. Niin. Tänään ihan... Hei. Kaikki asemalle. Voitte... Se ei muuta, anna mulle raskasase. Anna nopea raskasase. Käykö mä laittaa karhun vaatteet? Käy laittaa karhun vaatteet. Anna nopea raskasase. Vittu, ota tuolta vaatekaapista. Mistä? Ei kun tuolta alhaalta. Piuha ampuu toisen viranomaisen. Hän lähti heti kaupungista. Mikä numero oli? Se lähti pois. Onko se toi? Mä laitan Mä laitan sen. 58. Mä laitan se, ei tarvi enää. Se tuli takaisin. Tuliko? Kauppupiuha. Se tuli takaisin. Joo, venäkään vähän opetuksen. Älä. Jonkun toisen tuohon partaikkoon. Se on nyt siinä. Se meni no-grippiin. Ampu minun partiokaveri. No niin, pistäkää se tähän näin nyt. Jäädyttäkää se ja tuokaa se tähän näin. Mistä mä saan raskaat aseesta? Ei tuo se tähän näin. Onne. Ei tää oo oikein ihminen. Tämä on. Siinä just toi. Mitä vittua sä teet? Kaapapiuha. Kuka vittu sä oot? Tuo on ylikomissaari. Ei oo. No ne pysy. Saanko kysyä, että onks tää jätkä karhuryhmässä? Musta tuntuu, että mä en oo ikin nähnyt. Onks tää karhuryhmässä? Ei varmaan oo. Siis Kuka hän edes on? mitä vittua mä oon tehnyt? No Se olet ampunut täällä. Mitä helvettiä? Te otatte mut adminivoimilla tähän, että viette mut... Mikä admini? Mikä on? Sä lähit kaupungista. Mä voisin heittää sut vaikka vittu bänneillä. Okei. Niin. No en tiedä, heittäkää. Tälle huumekkeelle Kuka sä oot? Tää veti niinku RDM ja se logi. No niin. Hän sanoi mä oon homoksi, sit se ketä mä ammun, niin osoitteli mua täällä. Mulla on lupa. No joo, Sä et ammu. Siinä itse osoittelit sitä. Minä osoittelin. No kuka tuo sitten on? Mä sanoin sitä homoksi, sit se otti asen käteen ja tähtäs mua ja sit se otti asen pois kädestä ja ammui. Ei se vaikeampaa. No se otti aseen pois kädestä, minkä takia sä ammut se? Mä ostetaan sulle nyt Finnarille. Otas sieltä toi pois noi adminit. Ei se Mikä se idea on? 6. 6. Semmonen idea nyt. Tässä on admin case. On sillä ainakin näkyy tuo. Onks sä karhusu? No näköjään. No niin. Viikko. Ei saaks mä muuten raskasasemaa ja vähän liian iso arvona, että pitäis kantaa. Sä saat sen, käy hakee ainakin, jos tää yksi ottaa luvan, niin käy hakee alakerrassa se. Natsaa paskaksi. No niin. Hei, moissio. Pidetäänkö arvota? 21. Saaks toi yksi käydä hakee sen MP-femma? Joo, saa. Joo. Se sitten se heavy rifle tai se rifli mikä on siellä, niin se on pelkästään karhulle. Hei. Joo. Moisia. Patri. Eiku, onks täällä? Mä tuun kohta, mä vähän käyn tää sisäis. Kari, ootakko sekka? Jees. Joo, okei, näes. Ei,
Saaks mä ottaa nopea? Joo, justiinsa se. Mulla on näköyhteys. Kaikki sampi pänneille. Nyt jumalauta, se ketä ajoi sillä autolla, nyt vittu rauhoittuu. Se oli toi ei ollut, se oli siviili, ei ollut ketään poliisia. Onko ollut paikata, Sakari palaa takaisin. Lähderinne kysyy, että onko kenttäjohtaja paikalla vai otanko minä? Ollaan tässä Meksun lähettyvillä. Lähetääks?
Kuittilks. Yläkaupungissa mennään. Nyt meni yli. Käänty vasemmalle. Voitte kenttäjohtaja matkalla Aarnella. Suomi-soda! Vilkut pois. Suomi-soda! Mitä? Mä Nyt se whitelisti takaisin päälle. Tää en jaksa tätä enää. Täällä on näitä samppeja ihan jäätävästi. Toiselta puolelta. Tänne. 06 takaa. Joo, Suomi-sodan nyt se vielä tänne, mulla menee järki. Adio hiljaisuus, saatana, me just puhuttiin tästä. VL. Kenttäjohto vielä tiedottaa kaikille, että jos ei nyt radiokäyttäytymistä Ei olla vaan niin potkut. kuuntele, täällä on ihan vitumainen samppilauma. Tästä on pakko nyt puhua. 241 liikennepysäytys. Oranssi musta skootteri. Mikä vittu tämäkin? Tässä rampeilla kohti Sodankylä. Mitä vittua? Radiokäyttäytymistä. Käyppä tulleja. No. Kannattaa kyllä. Ja mä pitää ressuttaa laittaa whitelisti tänne. Kyllä ressutetaan. Katsotaan nyt miten tää nyt menee. Joo. Mä laitan whitelistankin typpään. Kutonen kysyy, että milloin niitä valituksia voi tehdä. No ihan milloin vaan. Pystyykö nyt joku tulee asemalle? Nyt on aika paljon valitettu. Onko siis jollakin valitus? Minulla Jämisellä. Muistatko? Jämisellä on valitus, eli... Mä olen riehuma. Joo, asemalle vaan. Joo. Voitais joku yksi vaikka potkia, kun täällä on yksi tyyppi, ketä osaa hoitaa hommansa helvetin hyvin. Kuka? Ja se ei oo poliisissa, mutta mä voisin palkata. Se ei tää yksi pihalle, otetaan tämä kaveri, kun tää osaa hoitaa Ketä hommansa hyvin. heitetään pihalle? No joku, ketä ei osaa hoitaa hommansa. Onko piuha vielä? Mitä? Joko isissä? Oho. Miten tois päiväläs noin vaan? Takari, täällä kysyy, mitä tarkoittaa spavnaaminen? En mä tiedä. Kenttäjohto Virolla. Kenttäjohto kuulee. Saaks olla asemalla vähän aikaa pitää kahvitauko? No nyt on aikamoinen jengiä tuolla. Voit saada vähän aikaa siihen asti, kun mä en hoida tätä. Ai saakeli, mun pää mennään räjähtää. Olisi vapaa ja partioi. Kello oli siis se valitus, niin tullaan nyt asemalle. Joo, ollaan asemalla. Ai ovi jälkeen. Takaa mua vaikka siellä aulassa siis. Ihan virallinen poistuu radiosta kahvitauojaksi. Kuitti. Ai, perse mun pää. Ai. Onko täällä buranaa? On Venä. Mä annan. Ai saakeli. Tossa. Ota sen. Joo. Yes. Ai.
Voinko mä tulla seuraavan järjestä valitusta? No, se on semmonen yksityinen juttu, mikä ei kukaan saa kuulla. No, mikä auto vai hä? Silleen, että kaikki autot tiedätkö silleen menee, että tulee se hinausauto pois tässä. Joo, sulla oli siis se valitus. Joo, tuu vaan tänne. Kari voit tulla. Ja kun tulee mukaan. Joo, no se sitten. Kuka sä muuten? Joo. Minä? Niin. Joo, Korjuhonen tulee vaan. Jaa, minkä arvo? Muista kuvia minut ensihoidosta. Virolainen sitten ei saa tulla tähän. Miten te kaikki tulitte tänne poliisiin? No, minä en tiedä. Mennäänpä, hei, tuppa tänne. Istutaan vaikka tähän. Joo. Kukaan mieluummin. Ei, älkää nyt kaikki enkyttänyt. Kaikki nyt ulos siitä! Ja marssia! No sit kattele tässä välillä, että jos joku tulee kuuntelemaan, niin ei. Niin, sulla oli jonkinlainen valitus, niin... Mulla on vähän muutamiakin. Muutamia? Noniin. Niin, aloitetaan vaikka siitä isoimmasta, mitä tapahtui tänään. Joo. Mä en oikein tiedä, miten tää niinku... Musta tuntuu, että on vähän väärä järjestys meinaa. Tässä tapahtui silloin, kun oli ne bandidokset, niin... Me koitettiin tulla tukiapuun ja vedettiin aivottoman kanssa nokkakolar ja... Sitten tämä Korjuhonen lensi tuolta ikkunasta, tai molemmat lennettiin, mutta mulla vaan vähän sattui. Ja Korjuhosella alkoi pulssi heikkenee ja meinasi kuolla. Ja sitten me koitetaan pyytää kenttää elvytystä, niin siellä vaan, että ei nyt, että nyt on bandidokset täällä. Ja mietin vaan sitä, että eikös poliisihenki on vähän enemmän kuin sellainen jengi. Kuka se poliisi on? En minä tiedä, en mä tunnista äänestä. Myrsky. Hyvä aika. No jutellaan sen